osissa. Vadelma, Noukat, Brandon, Persikka, Nanna, Pontso ja vielä Rusetti. Missähän Noukat on? No en mä tiedä. Mennään katsomaan. Joo. Mitä sä täällä teet yksin? En mitään. Mulla on huono päivä tänään. Jättäkää mut edes rauhaan nyt. Ikinä jätä mua rauhaan. Mä oon onneton. Mä menen jonnekin muualle. Noukat! Noukat! Mitä se seuraatte mua? Kukaan seuraa? Mä suutun kohta niin, että mä hermostun. Siis niinku, miksi kukaan menee karkuun? En tiedä. Se tuntuu jotenkin omituiselta tänään. Niin. Mä en ymmärrä minkä takia. Mennään katsomaan. Mut sit vakoillaan sitä. No niin, mennään. Siis missä se on? Eikö sen pitäisi olla täällä? Kun se aina on täällä. No mennään katsomaan jonnekin. No täällä sä oot. Voiko te jättää mut oikeesti rauhaan? Oikeesti, tää on kauheeta. He vihaavat mua. Ei kun niinku vero tullivero. Autoverottaa. Joo. Eikö sitä saa sinne alas, kun ottaa tavaraa eikä tiedotusta? Että se on niinku keskeerä. Mutta jos se pitää niinku silti... No anti olla! Pitäisi sitä paitsi etsiä parempaa seuraa. No, mä menen katsomaan kaupungilla. Ai moi, voiko teidän kaala? Joo. Ouch. Älä pitää toi joskus vähän tyymä. Okei. Onko sä itkenyt? No joo. Miksi? No, en mä oikeesti tiedä. Mulla on ollut tänään huono päivä. Hei, tuuks Nanna tänään meille? Ok. Oliko se laiheketto, oliko se normaali vai oliko sillä joystickilla? Tuuks sä? Joo. Meneekö vaikka sun huoneeseen? Okei. Auts. Mut ups. Niin äiti sanoi, että meillä ei saa tuoda nyt tässä mitään vielä. No mennään nyt äkkiä. Noukat. Miksi sä et ole enää meidän kanssa? Noukat, miksi sä et ole enää meidän kanssa? No just. En mä voi. No nähdään vaikka huomenna sit koulussa. Heippa. Nähdään sitten vaikka sittenkin ehkä koulun jälkeen. Okei. Haluaisin mä teen susta myös. Ok, olis se ihan kiva. Okei, no niin. Mennäänpäs jonnekin kauemmas. No niin, täällä mä voin opettaa sulle niitä juttuja. Ok. Elikkä ensimmäinen sääntö. Puhu tämmöistä. Okei. Elikkä moi. Mä oon niinku... Siis niinku... Sitten toinen sääntö. Et saa olla paviksien kaveri. Mut mun kaverit... Ei muttia! Haluatko että susta tulee lissu vai ei? Okei. No niin. Kolmas. Kävele. Kauniisti. No niin, sopar. No niin, hyvä. No niin. Hyvä. Seuraavassa jaksossa.